varmaan aika vaikealta tuntuu katsella näitä otsikoita Matista. Totta. Tuliko tää sulle täydellisenä yllätyksenä, että Matti vaihtaa yhtäkkiä alaa näin radikaalisti? Oliko tämmöisiä merkkejä ilmassa jo jotenkin? Ei, ei mitään merkkejä. Matti ei ollut kahvipöydässä aamulla puhunut, ei, että hän haluaisi strippaajaksi joku päivä. Ja luulen, että tämä ei hänen haave ole. Tunnetko, että joku nyt käyttää sinua hyväkseen täällä? No kyllä, mä nyt tällä hetkellä on itteni herra, että tämä on rooli, joka ei Matille istu lainkaan. Et mä ymmärrän, jos Ismo Oksanne tekisi tällaista raakaa seksibisnestä. Joo. Esimerkiksi Henry Saaren kanssa, joka tekee seksiä, hän tekee pornoa bisneksenä. Niin. Mutta jokainen meistä voi kysyä, sopiiko tämä bisnes Matille. Mutta se on vaan nyt ihan kylmä totuus, että nyt tehdään bisnestä, nyt on tauttaako rauta kuumaa. Matin ikioma bisnes on kasinon takaosaston privaattihuone. Sen Matti on vuokrannut firmansa nimiin. Hän taas on vuokrannut Matin satasella puoleksi tunniksi itselleen. Meillähän on tämä sääntö, että toisen elimen toisen sisääntyöntö kielletty meidän tiloissa. Oman enää saa kaivaa ja tämä on se sääntö myös Matillekin täällä näin. Mutta niin kun jokainenhan tekee mitä tekee ja sitten kun, niin kun tämäkin on Matin puoli, niin, mutta olen pyytänyt Matilta, että täällä vaan esitetään ja tanssitaan. Jari Puikkonen, millä tavalla olet itse henkilökohtaisesti sisäistänyt tämän Matin nykyisen uran? No mitäs siinä, eihän yrittänyt laiteta, eli ihan hyvä jos pystyy yrittämään tuommoista, että se kyllä niin kuin osoittaa niin kuin Matin luonnetta, että on rohkea luonne ja uskaltaa lähteä esiintymään. No. Mähän en tunne tästä Mattia tästä, hänen tämänhetkisestä strippausurastaan. Eli tämä on ihan eri Matti kuin se, mikä kotona on istunut vastapäätä. Matti on semmoinen helle ja empaattinen ja Matti on sisältä melkein pumpulia. Joo, voitte mennä sinne, mutta lähtisää millä onkin. Onko tyttö tyytyväinen? No, kyllä me keskusteltiin hyvinkin paljon asioista ja ei ole nyt mitään privaattisoota ollut eikä sen puoleen. Kuinka paljon on yhden illan kassa? No totta kai se vaihtelee tässä näin, mutta että paras myynti on ollut tällä hetkellä noin 60 000. Ja ennen Mattia se oli? No jaa, sanotaan 20-30 000 välillä. No lyökö tämä homma hyvin leiville? No mä en vittis tuo oikeastaan päästä tällä erää, että Sinulla on monen vuoden kokemus seksibisneksestä ja seksiravintoloista. Kuinka pitkää uraa sinä povaat Matille tällä alalla? No me on Matin kanssa tehty nyt suunnitelma 2 vuoden, että vedetään 2 vuotta ja katsotaan sitten, koska niin kun meillä olisi tarkoitus, että päästäisiin myös näistä eläkepäivistä nauttimaan, että siihen malliin tehdään tätä bisnestä. Ainut ongelma on nyt vaan se, että mä oon todella väsynyt. Mä oon niin kuin todennäköisesti tänä iltana yksi esitys tuossa vaan ja sitten nukkumaan, että tää on ollut niin rajua tää meidän myllytys, että niin pitää saada vähän akkuja ladattua. Vedätkö sinä Matin loppuun? En mä usko, mulla on sellainen mielikuva, että Matti on väsynyt aikaisemmista kaikista näistä, että päinvastoin tämä on ollut Matille jonkun verran jopa lepoa. Nykäsen viimeeksi esiintyvän juhannuksen ja musta Matti vetää ihan ok, vaikka monet sitä haukkuu, minne se on alan miehiä.